Niin, ja tervetuloa taas Hanskan ja Pearin Let's Playn pariin. Tossa taas räiskittiin hirveesti, meinasin kuolla. Ja nyt tästä tuli taas, meni se kannibaalijätkä. Se käveli tosta noin. Täällä on ilmeisesti jotain ihan jännää odotettavissa. Niin, katsotaan mitä täällä tulee. Varmaan fiksunta katkaista tähän näin se 11 osa. Tosiaan 12 osa pelattavana tässä, tai ei oo pelin 12 osa. Tää on vasta 4 osa peliä. Siis vitu osa 4. Mutta mulle tää on osa 12. Offline. I need you to find the server hub and reset it so I can get into the system. It should give us a better idea what's going on in there. Oli FPS hetken aikaa joku 15-17, nyt se nousi. Nousi johonkin 50, mutta sitten tää räpsi tasas sen. Saatana hämähäkkimies. Vittu.
Jässä kulissa. Stay out of my way. Mikä vittu toi oli? Ovi ei aukea, niin se tarkoittaa, että sinne ei tarvii mennä. En odottanut. Sorry. En odottanut. Tää on sopiva jännä paikka. Pitää pikku paussi. Mä tuun kohta takaisin, moi. No niin. Sorry. Fääri jatkuu siitä, mihin jäätiinkin. Jäätiin ainakin mun mielestä aika jännää paikkaa. Tuolta lensi ikkunan läpi ruumis, säikähdin aika vitusti. Mä laitoin vähän kahvia tulemaan, niin täytyy pitää vähän taukoa. Ai niin. Tässä kohtaa taisi tulla niitä vitun hämähäkkimiehiä. Ei vittu. No niin. Vitun hämähäkkimiehet on varmaan niinku vittumaisia se pelissä, koska ne on niin nopeita. Ne on niin vittumaisia. Mä en viimekskään pärjännyt niitä vastaan, vaan mä lopetin tähän kohtaan tämän vitun pelin pelaamisen. Kuuluu tähän häröjä ääniä tuolta vasemmalta. Vittu tossa! Hyi saatana. Tästä tulee ihan vitun paranoidiks. Tuolla on taas se. Fuck yeah, you motherfucker. Joo, mä katoin popsin. Tossa. Viikko tai kaksi sitten. Niin katsoin sen elokuvan, se kops, niin se oli aika huvittavaa semmonen se Benny the Cop. Nobody fucks with Benny the Cop.
tää täys vaikea tappaa. Tässä voi olla pupanokset aika saatana nopea. Toivottavasti täältä saa lisää jostain. Lisää noita. Mä en tiedä oliko mä silloin viimeks kun mä pelasin tätä. Ne oliko vaan niin paskat housut tästä koko pelistä, että mun ei tehny mieli pelata tätä pidemmälle. Mut nythän tää vasta käy vähän jännä. Täällä vaan vittu pannokset loppu, ei tässä muuta. Säikähden ihan vitosti taas uudestaan. Mä olen varma siitä. Kerrotaan vähän valoa. Miksi tässä pystyy sprinttaa? To the incident. No one is being allowed into the area except for emergency personnel. We've been unable to confirm the precise nature of the crisis, although at least one official has suggested that it may involve terrorism. Let's go to Diego Rodriguez live on the scene. Thanks, Phil, for being told that just before 5 p.m. today, gunfire was reported at the downtown headquarters of Armacamp Technology Corporation, a major defense contractor. Now, what followed is unclear at this point. Vitu. Kuuluu se on se otuksen ääni. Today's crisis at Armacamp comes on the heels of a report that one of its vice presidents was kidnapped at gunpoint this morning on his way to work. Police are refusing to speculate. Pakko pitää taas pieni tauko tähän. Jatketaan kohta. Moi.